sitten mietin, että jos tämmöinen tapa johtaa alaisia saataisiin jokaiseen organisaatioon, niin hitto, että jengi olisi niin kuin ihan eri lailla onnellisia. Se on ollut mun mielestä mahtavaa, että se jotenkin ei tunnu siltä, että olisi hommattu meille pelkästään sen takia, että me oltaisiin tuottavampia, vaan ehkä, että me oltaisiin onnellisempia ja tavallaan niin kuin, se henki paranisi myöskin siinä. Musta tuntuu, että sillä on ollut aika hyvä vaikutus myös siihen, että kaiken jotenkin fiilis on parempi. Me päästään takaisin tähän elämän tarkoitukseen. No niin, tervetuloa Vastakaran podcastin 3. nauhoitukseen. Tänään aiheena taitaa olla enemmän tämmöinen niin kuin henkinen ja fyysinen resilienssi. Ja sitten meillä on tänään vieraana Boforilta Emil ja Pia. Saatte esitellä itsenne vielä tarkemmin. Emil voi vaikka aloittaa. Yes. Morjesta vaan tosiaan konsulttina tuossa Boforilla ja niin kuin pääasiassa teknologian parissa että asiakkuudenhallintajärjestelmät ja sieltä myyntimarkkinointi ja asiakaspalvelu on niitä niin kuin juttuja. Yes, Pia. Joo, morjesta myös mun puolesta ja kiitos kun saatiin tulla. Mä oon Pia Vepsä ja tosiaan myös Boforilta liiketoimintakonsulttina toimin tällä hetkellä. Tausta on vahvasti tuolla markkinoinnissa ja viestinnässä ja aina on myös kiinnostanut tuo ihmisten hyvinvointi kaikissa rooleissa. Et sanotaan, että 20 vuotta on tullut tuolla finanssipuolella tehty näitä asioita ja nyt tosiaan sitten vajaa 2 vuotta täällä Boforilla. Ja siitä eteenpäin. Yes. Tämä on siis vähän eri porukkaa kuin mitä on normisti tuttu tässä podcastissa, mikä on helvetin hyvä juttu. Se, miksi nämä boforilaiset on täällä, niin on se, että me ollaan tehty nyt heidän kanssaan pilottia. Sieltä me tehdään heidän Boforin työntekijöille siis fysiikkavalmennusta ja sitten tuon Focus Tigerin puolelta niin sitten henkistä valmennusta. Ja tälleen kun yritysmaailmasta puhutaan, niin ehkä se ajatus on enemmän se niin kuin työntekijän tuottavuuden lisääminen. Eli että heistä tulee tehokkaampia työntekijöitä. Nyt tälleen poikkeuksellisesti niin mulla on ihan tämmöisiä kyssäreitä täällä ensimmäinen kysymys liittyy, että miten se teidän yritys tukee teidän työntekijöiden liikuntaa. Saatte molemmat vastaan. Aloitanko mä? Aloita. Noniin. Menee nätisti järjestyksessä. No, ensinnäkin varmaan toi niin kuin e-passi suurin, että itse tykkään käydä kuntosalilla ja sitä kautta tulee sitten hankittua, tai on tullut monta vuotta jo ostettua kuntosalin jäsenyys ja siellä käytyä ahkerasti, niin se, että firma maksaa e-passille rahaa, niin sen voi käyttää sitten itse salikorttiin, se on niin kuin ehkä itselleni ollut tähän mennessä se merkittävin. No mites nyt? No sit niin kuin ehkä persoonalta on semmoinen, että kaikki tai ei mitään, niin nyt on niin kuin mukavaa, että kun on tottunut käymään siellä salilla, tottunut treenailemaan itsekseen, niin nyt se on niin kuin ehkä vielä tullut semmoinen uusi ulottuvuus siihen, että se on niin kuin ollut jotenkin järkevää. Joo. Joku on kattanut sen perään, että mitä siellä tekee. Kyllä. Niin se ei ole enää vaan, että tarjotaan rahaa, että osta salikortti, mutta on ollut myös sitä suunnitelmallisuutta siihen, että niin kuin näin sä voit oikeasti maksimoida sen ajan, tai niin kuin maksimoida ajankäytön, mitä sä siellä teet. Eli se on tehokasta harjoittelu. Tähän pitää heittää toinen tämmöinen ehkä tärkeä kysymys, että mikä sun niin kuin oma urheilutausta on ennen työelämään siirtymistä tai nyt työ tässä niin kuin muutenkin elämän aikana. Joo. No junnuna tuli pelattua paljon koripalloa tuolla Jyväskylässä Honsussa ja sieltä niin kuin lähti oma kiinnostus ylipäänsä urheiluun. Sitten siinä vähän taittu, oma pituus ei niin sanotusti riittänyt, vaikka 190 senttiä onkin. Ja sitten siinä kun siirryttiin miehiin tai miesten peleihin, niin sitten pituus ei vaan riittänyt. Tai sitten pituus olisi riittänyt, mutta sitten ei ollut niin kuin näitä muuta, että nopeus ei tai kimmoisuus tai tämmöiset näin. Joo. Eli on urheilutaustaa. Kyllä. Ja sitten niin kuin itse treenaat muuten säännöllisesti. Joo. Toki niin kuin semmoista ehkä sitten siitä, kun lukion jälkeen lopetti sen niin kuin koripallon pelaamisen, niin sitten se on ollut niin kuin 3 kertaa viikossa salia, ehkä joku lenkki. Että semmoista niin kuin harrastelua. Säännöllistä harrastelua. Enemmän terveysliikuntaa. Miten Pialla sitten niin kuin oma toi, että miten olet käyttänyt e-passia? Miten olen käyttänyt e-passia?
sanotaan, että se on ollut tosi iso etu sikäli, että tavallaan se kannustaa aina miettimään, että mitä sillä rahalla hommaa. Ja sitten sanotaan, että mäkin olen käyttänyt sitä tosi vaihtelevasti, että välillä ostanut uintilippuja ja välillä ei käynyt joogassa ja sitten taas kuntosalikortteja ja muuta, että se vähän, niin kuin, vähän varioi siinä. Mutta täytyy sanoa, että se on mun mielestä niin kuin hirveän hyvä, koska sitten tosiaan niin kuin tulee aina pohdittua, että mitä mä haluan seuraavaksi tehdä. Ja mäkin olen ehkä enemmän semmoinen kokeilija, haluan kokeilla erilaisia lajeja ja päästä vähän niin kuin siihen liikunnan iloon kiinni. Sitten ilo välillä vaihtelee, se saa eri jutuista, mutta täytyy sanoa, että nyt kun on ollut tässä Focus Tigerissa mukana, niin kuin Emilkin sanoi, niin on ollut tosi kivaa se, että on ollut sitä suunnitelmallisuutta ja tavoitteellisuutta eri tavalla. Ja just se, että joku katsoo vähän sen treenin perään, että siinä on oikeasti niin kuin edetään, koska kyllä täytyy sanoa, että se oma treeni saattaa välillä jäädä vähän junnaamaan paikalle helposti. Niin tuohon vielä semmoinen niin kuin molemmille jatkokysymys. Eli nyt ajatus on niin kuin meidän puolella ollut se, että kun me tehdään valmennusta yrityksille, niin se, että me tarjotaan se liikunta ja sen niin kuin hyödyt sekä sille, niin kuin joka ikinä vaikka käynyt salilla, kautta sitten sille, niin kuin, ja sitten riippumatta kehon koostumuksesta, iästä tai mistä, ja sitten myös sille, joka on ehkä joskus urheillut tai urheilee nykyäänkin, että kaikki saa siitä irti, niin miten te olette niin kuin itse kokenut sen, että kun teillä on vähän eri taustat ja te olette hyvin eri ikäisiä, että miten se on niin kuin sattunut teillä siihen omaan tekemiseen, että onko se ollut niin kuin se fysiikkapuoli sellaista, kun te olette ajatellut, että se voisi olla, tai että onko se liian rankkaa tai sitten ihan liian helppoa. Joo. No ehkä niin kuin hauskana tähän, että silloin kun ensimmäisen kerran kuulin tästä, että Focus Tiger ja sitten siihen liittyy tämmöinen fyysinen juttu, niin mietin mielessäni, että onkohan se niin kuin, tiedätkö, semmoista, että mennään metsään kävelylle ja tiedätkö, että käy lenkillä ja sillä lailla, että niin kuin, ei saa hengästyä liikaa ja sillä lailla, niin kuin, ja sitten mä itse asiassa Piulle taisin laittaa viestiä, että onko se niin kuin, että siellä on niin kuin ihan oikea treeniohjelma ja sillä lailla, että niin kuin, kun sit pelotti se, että jos tähän osallistuu, niin sitten siinä oli, että sit pitäisi niinku suorittaa loppuun asti. Tai että halutaan että tietenkin, että osallistetaan ihmiset siihen sitten. Mutta positiivisesti yllätty, että niin kun nyt miettii, että mitä sitten on tullut tehtyä, niin ne treenit, niistä on saanut tosi paljon irti. On huomannut, niin kun, että lyhyessäkin ajassa oikeasti niin kun saa kehitystä niin kun aikaiseksi. Kun ennen se on ollut, että innostuu, sitten niin kun, tiedätkö, treenaa ehkä vähän liikaa. Ja sitten se, niinku, se kehittyminen vaan niinku, menee niinku tonttiin. Ja sitten on sillä että no mitähän tässä tuli tehtyä väärin. Niin nyt se on ollut niinku nousujohteista sieltä niinku alusta saakka. Että niinku on ollut kiva huomata se. No niin, eli vastas sit odotuksia peloista huolimatta. Kyllä. Ei ollut linnunlaulun kuuntelua ja metsässä kävelyä. Kyllä. Kävelyä pelkästään edes Pialla. Joo, täytyy sanoa, että tietysti mä olin mukana niin kuin silloin suunnittelemassa tätä jo, että oli ehkä enemmän sitä taustatietoa, että mitä tässä niin kuin haetaan. Mutta tämä on ollut mun mielestä tosi positiivinen kokemus kaiken kaikkiaan. Et ehkä just se, että aluksi kun katsoin ensimmäisiä ohjelmia, niin tuntui, että en mä pysty noilla painoilla tekemään sitä. Ja täytyy sanoa, että ehkä ensimmäiset oli vähän sellaisia, että joutui ottaa vähän niin kuin hitaammin ja tavallaan niin kuin haastaa itsensä. Mutta nyt huomaa, että se voima on todellakin kasvanut ja saanut niin kuin sellaista kestävyyttä siihen. Joo. Mitä ei ehkä niinkään osannut odottaa. Että ehkä ne omatkin tavoitteet oli vähän erilaisia, mutta huomaa, että se peruskunto on kasvanut tosi hyvin ja se jaksaminen lisääntynyt. Ja se on ollut niin kuin ehkä itsellekin se tärkein pointti kuitenkin niin kuin tässä koko jutussa. Loistavaa. Miten te olette niin kuin sitten noiden työkavereiden kanssa, että mikä niillä on ollut? Paljon siinä muita nyt? Siinä meitä oli 20. Joo. Oli siinä mukana, eli ilmeisesti kuitenkin suurin osa niin kuin työpaikan väestö, jotka siellä konttorilla on, niin miten te olette, niin kun te olette niiden kanssa jutellut, niin miten niillä on ollut sitten se kokemus siitä, että onko se ollut samansuuntainen vai onko siellä tullut mitään niin kuin tällaista kritiikkiä tai negatiivista? No ei ehkä niin kuin negatiivista, että kyllä niin kuin on ollut positiivissävytteisiä ne niin kuin, mitä ollaan juteltu tästä niin kuin Focus Tigerista sun muusta. Et tietenkin vähän niin kuin eri kulmista, että se on niin kuin itselle, kun on tottunut liikkumaan monesti, niin sitten niin kuin jollekin, mitä tuossa kavereiden kanssa juttelin, niin se, että on jotain, mitä sinne salille menee tekemään, niin sitten niin kuin oikeasti tulee käytyäkin. Joo. Tai niin kuin
tulee treenattua, kun on joku miettinyt, että teet tämmöisiä asioita, kun sitten niinku se kynnys niinku laskee huomattavasti siitä, että sä meet sinne salille ja sitten siellä mietit, että hei, mitä mä täällä teen. Itse toi on hyvä, kun toi on just se, mitä me ollaan haettu siinä, että se toki tälleen saliyrittäjänä niin näkee päivittäin, että tuohan se niin kuin, että kun teikin suurin osa siitä porukasta, ketä on siinä mukana, niin ei ole koskaan käynyt salilla, niin sitten, että sä lähdet, että mennään salille, sä oot, no täällä on tämmöisiä härveleitä, että mitä mä näistä niin kuin teen, ja mikä olisi niin kuin mulle semmoinen hyvä juttu. No okei, me nyt ollaan ammattilaisia, niin tiedetään, että okei, näitä ja näitä asioita tässä tehdä, mutta sitten kertokaa vähän se, että miten me aloitettiin teidän kanssa se homma, että mikä oli ensimmäinen juttu, mitä me tehtiin. Meillä oli kuntotestit silloin ihan alussa. Joo. Ja se oli ehkä semmoinen, mitä pelättiin kyllä, että se oli sellainen, että kun ne oli tulossa, niin siellä paljon keskusteltiin, että mitä siinä tehdään ja minkälaisia asioita mitataan. Ja se oli ehkä semmoinen negatiivinen, mitä siinä mielessä kuuli itse, että siinä oli semmoinen vähän pelko alla. Mutta nehän oli tosi kivat ne testit kuitenkin ja tavallaan ei ollut mitenkään sellaisia. Tosiaan vaan katsottiin se, että millä tasolla ollaan nyt, mistä lähdetään liikenteeseen. Ja sitten huomasi jo itsekin, kun siinä testattiin tiettyjä juttuja, niin huomasi, että muutaman viikon päästä pystyi tekemään jo paremmin kuin siinä. Kyllä. Että se kehitys näkyy sitten jo siinä treenikauden aikana. Joo, tosi niin kuin positiivista kuulla. Miten te olette niin kuin sit kokenut sen tästä Emilio laittoi, että eihän mun tarvitse muistaa. Eli kun siinä on sit myös sen fysiikkahomman lisäksi, niin on se Focus Tigerin oppimisalusta tuohon mindsettiin tai pääkoppaan, niin miten te olette kokenut sen, että onko siitä saanut niin kuin arkeen mitään hyötyä? No sanotaan, niin kuin, että ehkä se isoin hyöty on siinä, että niin kuin, se on taas, että joku toinen katsoo ja sanoo sulle, että hei, sä tiedät nämä asiat, että sä niin kuin, otat puhelimen koko ajan ja sillä jos tulee viestiä nopeasti katsot, tai sitten sulla on vähänkin tylsää, niin sä otat puhelimeen ja katselet sitä, että niin kestä sitä tylsyyttä. Niin itsestäänselviä asioita, mutta kun ne tulee tolleen noin, että se tulee niin kuin, että joku sanoo sulle, niin sit se pistää miettimään, että kyllä näissä varmaan sitten, niin kuin, että nämä ei ole hyväksi, että sä niin kuin, koko aika niin kuin, priteeraat sun aivoja. Kyllä. Sillä niin kuin jatkuvalla tekemisellä, jatkuvalla ruudun katsomisella. Joo, täytyy sanoa, että ehkä se sellainen kokonaisvaltaisuus on tullut tässä ohjelmassa, että tavallaan se, että eihän sitä jaksamista voi olla, jos se pääkoppakaan ei ole niin kuin kunnossa, että tavallaan se, että se fysiikka vahvistaa sitä niin kuin kehoa ja sitten taas tämä niin kuin mentaalipuoli niin on antanut just niin kuin ehkä oivalluksia siihen, miten paljon multitaskaa esimerkiksi, miten paljon mä keskeytän itseäni kesken työpäivän, miten paljon se syö sitä tehokkuutta siitä työn tekemisestä. Joo. Et tavallaan nämä on tullut yhteen aika hienosti. Ja sanotaan, että tämä on ehkä ollut sellainen prosessi, missä on paljon miettinyt sitä omaa hyvinvointia ylipäätään. On joutunut kiinnittämään huomiota siihen palautumiseen, ravintoon, kaikkeen tällaiseen. Ja niin kuin tuossa mentaalipuolessa puhutaan just näistä huonoista tavoista, joista niin kuin halutaan eroon ja välillä kysytään, että okei, mitä haluaisit nyt parantaa. Joo. Niin lista oli yllättävän pitkä. Siipä. No onko niin kuin, no tuossa Emilistä vähän sivuskin jo, että sitä ruutuaikaa, mutta semmoinen niin kuin, että vaikka nyt ehkä aihe on se työtehon parantaminen, olette sitten kokenut, että näistä asioista on ollut sit myös niin kuin siinä tavallaan työn ulkopuolisessa arjessa jotain selkeät hyötyä? Joo, on kyllä mulla ainakin ollut, että tosi selkeästi huomaa sen, että tavallaan sitä niin kuin suunnittelee niitä omia päiviä, jotta jäisi sitä palautumisaikaa enemmän. Ja tavallaan myös huomaa paljon sellaista turhaa, mitä tekee, minkä voisi jättää tekemättä, jotta saa sellaisia hengähdystaukoja sinne väliin. Ja myös se, että oikeasti muistaa niin kuin välillä keskeyttää sen työn tekemisen, ottaa pienen happihyppelön, tehdä muutaman punneruksen tai jotain kesken päivän, että tavallaan saa sitä elinvoimaa siihen päivään lisää. Joo, mitä se Emil? Ehkä niin kuin sanotaan tuosta liikuntapuolesta on tullut se suurin hyöty, että niin kuin kun tykkää liikkua ja sitten tykkää ehkä ylitehdä sitä, niin sitten kun treenit venyy ja siihen menee aikaa. Joo. Niin yllättäen sitä aikaa on enemmän päivässä, kun sinne niin kuin siihen treeniin ei mene kuin se vähän päälle tunti. Joo. Just. Et jos ennen treenasit 2,5 tuntia meni niin kuin helposti yhteen treenikertaa, niin se melkein se arki-ilta oli jo siinä. Kyllä.
yleisölle selvästi, mikä helvetin Focus Tiger. Focus Tiger on semmoisen firman kuin Silta Education luoma tämmöinen oppimisalusta, mikä on nimenomaan tuohon niin kuin pääkoppaan ja psyykkiseen puoleen, ja siinä itse tutustuin kyseiseen softaan niin sitä kautta, että yksi tämän Silta Educationin perusteista on mun asiakas, ja sitten tuli puheeksi tämä, että kun itse on pitkään ärsyttänyt se, että niin kun on fysiikkavalmentaja, niin iso semmoinen hidaste ihmisten kehittymiselle on aina ollut se pääkoppa, että niin kun, mä näen ihmisessä potentiaalin, mutta ilman sellaista henkisen puolen valmistautumista ja valmentamista, niin mä en saa sit ihmisestä niin kuin irti sen potentiaalia. Ja sitten Silta Educationin kautta sitten löytyi tämmöinen työkalu siihen, että hei, tälleen voidaan niin kun sit sitä henkistäkin puolta, ja sitten Silta Educationin siinä Focus Tiger-ohjelmassa. Eli se on siis siellä käydään, niin kun, että okei, esimerkiksi tapojen oppimista, että tunnistetaan, että minulla on tämmöinen huono tapa, että mä katson 4 tuntia päivästä kännykästä kissavideoita, mikä sitten niin kun vaikuttaa negatiivisesti sekä sen työn tekemiseen että kaikkeen muuhun siitä elämästä. Tai niin kuin Emil sanoi, että se, että kun tehdään silleen suunnittelematta juttuja, niin sitten semmoinen asia, mikä voidaan tehdä puolesta tunnissa, niin sitten se äkkiä meneekin 2 tuntia, niin siellä alustalla opetetaan tekemään tai opetellaan tekemään niitä asioita silleen, että niin kuin ymmärretään niitä omassa elämässä olevia sellaisia, että tiedetään, että vaikka mun pitäisi liikkua, mutta sitten mä ajattelin, että ei mulla ole aikaa, ja sitten sä tunnistat sieltä, että okei, että itse asiassa mulla on täällä, mä käytän tosiaan vaikka 4 tuntia sen kännykän kattomiseen, että olisi ollut vaikka kuinka paljon aikaa oikeasti tehdä sitä treeniä, tai just se, että sä huomaat, että sä koko ajan töissä, että sä teet jotain ajatustyötä, että nyt tää pitäisi saa valmista niin kuin 5 minuutin välein kautta WhatsAppiin plingas joku niin kuin ihan turha viesti, että mä katsoin sitä koko ajan keskeytä ja mä en saa itsestäni irti, eli se niin kuin arjen ja elämän hallinta ja sitten sellainen niin kuin, että saadaan itsestä ulos se todellinen potentiaali, että se on ehkä se Focus Tigerin työkalun se tärkein rooli, ja sitten se on samalla lailla, niin kuin tuossa vähän sivuttiin sitä jo, että kun me tehdään sitä fysiikkavalmennusta, siinä on se joku idea siinä harjoittelussa. Focus Tigerissa siinä on idea siinä, että mitä asioita tehdään, että opitaan niitä niin kuin oikeita tapoja ja sellaista mindsettiä, mikä vie mua eteenpäin. Ja sitten toisaalta, että niitä ei voida erottaa toisistaan, että jos puhutaan nyt vaikka, että mä oon tosi stressaantunut ja alkaa vähän masentaa, niin se, että mä istun itse sohvalla miettimistä, älä masentunut, niin se ei ihan hirveästi auta siihen, että mä en ole vähemmän masentunut. Mutta sitten kun meidän salille treenaa silleen, että okei, mun tavoite on vaikka saada 1 leuka, että mä en ole ikinä saanut. Ja sitten meidän salille, että nyt meni 1 leuka ja 2 kuukauden päästä meni jo 5 leukaa, niin tulee se kokemus, että hei, mä pystyn, mä oon niin kuin vahvempi, niin se auttaa siihen, että se mun itsetunto paranee ja sitä kautta se mun niin kuin kokemus siihen, että mä olen kyvykäs ja vahva, paranee, jolloin sitten mä en myöskään masenna enää läheskään niin paljon. Toki sitten siitä liikunnasta tulee niitä endorfiineja, että vitsi on hyvä fiilis, että kävin tuossa nyt tunnin hikoilemassa salilla. Tai vaikka sitten, että niin kuin, jos on nukkunut helvetin huonosti, niin kävin sitten kuuntelemaan sitä linnunlaulua ja kävelemässä siellä metsässä tunni. Mutta se on ollut ehkä tässä se pointti. Antoiko tämä niin kuin yleisölle jonkinnäköisen hajun siitä, että mikä se Focus Tiger on ja mitä me ollaan niin kuin todellisuudessa tekemässä. Ja sitten ehkä vielä yksi tärkeä, mikä tuossa myös tuli, on se, että näissä molemmissa sekä siinä psyykkisen puolen hommassa, eli siinä Focus Tigerissa, että sitten tässä meidän fyysisen puolen hommassa on se, että niin kuin ne, jotka on lähtenyt mukaan tähän, niin on vastuussa siitä omasta tekemisestään tai tekemättömyydestään, niin kuin myös meille coacheille. Että siellä Focus Tigerissa seurataan sitä, että vaikka se on niin kuin netissä oleva oppimisalusta, niin siellä on psykologit katsomassa, että Emil ei olekaan tehnyt tämän viikon harjoituksia. Ja sitten voidaan ottaa yhteyttä, että hei Emil, että pitäisikö niin kuin vähän potkia sua perseelle, että saadaan sut tekemään niitä juttuja. Ja jatkamme tästä, eli nyt niin kuin Focus Tiger on oma yrityksensä, kenen kanssa
minun yritykseni Black Company tekee yhteistyötä. Black Company handlaa sen niin kuin fysiikkapuolen ja Focus Tiger handlaa sen psyykkisen puolen. Ja Focus Tigerista alun perinkin oli jo se, että fyysinen aktiivisuus, että tee niitä liikuntasuoritteita päivittäin tai viikoittain. Mutta sitten siitä puuttu käytännössä just se semmoinen suunnitelmallisuus, että okei, että mitä tehdään, että eihän nyt otetaan vaikka Emille, että tavoite, että jos mä käyn jo kuntosalilla, niin ei se hirveästi auta mua se, että mä käyn niin kuin randomisti kävelemässä vähän niin kuin pari kertaa viikossa, vaan että siinä on sitten myös tarjota niille ihmisille, jotka ehkä se fyysinen suorituskyky on jo aika hyvä, niin sitä, että sitten sitä vielä parannetaan siitä, joka sitten taas lisää sitä itsetuntoa, että tekemällä vaikeita asioita, niin tulee paremmaksi tekemään vaikeita asioita. Että sitten jos me tehdään vaan sellaista niin kuin tavallaan liian helppoa, että toisille se sopiva taso on se, että käydään 3 kertaa viikossa kävelemään metsässä, mutta sitten toiselle se voi olla, että okei, pitää tehdä 3 kertaa viikossa kova intensiivinen voimaharjoitus. Mutta sitten se on sovitettu jokaisen omalle tasolle, että mitä sen ihmisen kannattaa tehdä. Ja ehkä siinä on just se, että tavallaan siinä on niin kuin sitä kehittymismahdollisuutta ja kuitenkin on mahdollisuus myös kuunnella sitä omaa jaksamista ja tavallaan soveltaa siihen. Että välillä tietysti, jos on niin kuin hirveän stressaavaa projektissa tai muuta, nukkunut huonon yön tai oma elämä on muuten hirveän kaoottista, niin tavallaan myös se, että sä pystyt säätelemään sitä itse ja miettimään, että nyt mä tarvitsen tätä, tai nyt mä pystyn tähän, tai en pysty tekemään näitä. Että se on mun mielestä niin kuin se joustavuus tuossa hyvä. Ja sitten kun on hyvä viikko, hyvä meininki, voit tehdä sen 4 treeniä helposti, käydä sen lisäksi vielä yhdellä lenkillä metsässä, niin tavallaan just se mun mielestä on niin kuin kiva siinä, että se ei ole niin kuin tavallaan semmoinen, se on sitova ja tavallaan, koska meillä on ryhmätreenejä ja muuta tällaista, jotka tuo sitä yhteisöllisyyttä siihen. Ja tavallaan sieltä tulee vähän se pakko tehdä, mutta se ei ole kuitenkaan sellainen, että aina pystyy kuuntelemaan itsensä kuitenkin sen tekemisessä. Joo, tuo oli hyvä pointti. Tuosta kävin keskustelua just eilen, muistaakseni. Yhden itse asiassa urheilupsykologin kanssa tuosta, että nyt tavallaan se, mitä me tässä kokonaisuutena yritetään opettaa, niin on semmoinen kurinalaisuus, että se, että mä en katso sitä kännykkää jatkuvasti, enkä mä illalla tuu himaan ja sitten ala katsoa sieltä YouTubesta tai Facebookista tai Instagramista jotain, vaan mä keskityn siihen omaan hyvinvointiin. Niin sitten se kurinalaisuus, niin sitten siinä pitää ymmärtää se, mitä sä Pia sanoit, että se ei tarkoita sitä se kurinalaisuus, että mä oon semmoinen niin kuin täysin taipumaton, että nyt jos mulla on niin kuin surkea päivä, ja on niin kuin energiat vähissä, ja sitten mä katson, että okei, tänään on joku hirveä kyykkytreeni, ja sitten sen päälle pitäisi vielä vetää joku mailin niin kuin maksimitehoinen intervalliharjoitus vaikka. Niin se on enemmän se kurinalaisuus sitä, että mä tuun tekemään niitä juttuja, mitä mun pitäisi tehdä. Että jos mulla on tänään se saliharjoitus, niin mun ei tarvitse sitten niin kuin olla silleen semmoinen jääräpää, että okei, nyt mä väkisin väännän tämän, vaikka mä en oikeasti jaksa. Vaan että siinä on se idea, että okei, mä teen sen harjoituksen, mutta mä lasken sitä intensiteettiä, että sen mailin sijaan niin mä juoksenkin 400 metriä. Tai sitten mä teen kilometrin PK sen sijaan, että mä vetäisin jonkun hirveän vauhtikestävyyden. Ja jos mun tänään pitäisi tehdä 5 kertaa 5 kyykkyä 100 kilolla, niin mä teenkin 3 kertaa 5 60 kiloa. Että mä saan silti sen hyvän suorituksen sisään, mutta me ei tarvitse koko ajan niin kuin naamairves väkisin vääntää. Vaan että se on enemmän semmoinen flow, että mä teen sen kurinalaisesti kyllä ne suoritteet, mutta kuitenkin silleen armollisesti, että mä en polta itseni loppuun, koska sitten taas sillähän me nyt ei saavuteta mitään hyvää tulosta. Ja se on nimenomaan se, että me pyritään estämään se burnoutti, eikä silleen, että nyt niinku, että on sehän fiilis, että vittu, kun tänäänkin pitää taas lähteä sinne salille. Mä enemmänkin se ties, että tänään mä pääsen sinne salille ja siitä tulee mulle hyvä olo ja mä kehityn. Avasko tää yhtään nyt tätä niinku, että mitä me tehdään? No sitten yksi tämmöinen ehkä mielenkiintoinen kysymys siihen, että miksi te lähditte mukaan siihen tähän projektiin? Mikä oli se niin kuin oma se henkilökohtainen syy? Se niin kuin why? No ehkä se niin kuin suurin myyntispiikki siitä, tai se, että miksi lähdin mukaan, niin on se, että niin kuin kiinnostaa oma hyvinvointi ja se jaksaminen. Et sen on huomannut, että mitä paremmin niin kun pystyy
itteensä niin kuin psyykkaamaan eri asioissa ja niin kuin se niin kuin kyky, että sä pystyt psyykata itteensä, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Niin koin, että tästä olisi niin kuin hyötyä. Ja se just mikä siellä Focus Tiger -alustalla tuli, että niin kuin tekee monta asiaa yhtä aikaa, niin ei siinä niin kuin ihan hirveästi tarvinnut miettiä, että niin kuin omatunto kolkuttelee, että niin kuin puhelin, jos tulee viesti, niin nousee aika nopeasti ja niin kuin, niin. Itsensä kehittäminen. Niin, itsensä kehittäminen, kyllä. Joo. Loistavaa mies, Pia. Täytyy sanoa, että kyllä itsensä kehittäminen oli itsellekin varmaan se niin kuin pääajatus siinä, mutta sanotaan, että oli myös se niin kuin tavallaan oman jaksamisen parantaminen. Joo. Et mäkin huomaan, että arki on tosi kiireistä, hirveän vähän löytyy aikaa niille asioille, mitkä omassa arvojärjestyksessä on kuitenkin aika korkealla, kuten itsestä huolehtiminen ja sitten ehkä se just, että siihen löytyy sellainen mielekäs tapa tehdä sitä. Ja ennen kaikkea se, että löytyy se tapa, koska sanotaan, että kun oppii menemään sinne salille joka toinen päivä, niin sehän on kivaa, sä odotat sitä, että tänään on taas salipäivä, mitä tänään tehdään. Mutta jos tavallaan siitä ei tule tapaa tai se yhtäkkiä unohtuu, niin sitten siitä tulee niin kun, se aloittaminen on aina vaikeaa. Ja täytyy sanoa, että sitten kun tässä oli vielä tuo mentaalipuoli myös mukana, niin siinä oli jotenkin semmoinen niin kuin lisähaaste siihen, että pitää katsoa sitä elämää aika kokonaisvaltaisesti. Ja täytyy sanoa, että vaikka siinä tietysti paljon puhutaan just siitä, että oltaisiin tehokkaampia töissä, niin kyllä se oikeasti on vaikuttanut tosi paljon myös siihen vapaa-aikaan. Että siellä käyttää aikaa eri tavalla ja tavallaan miettii sitä omaa jaksamista tosi paljon enemmän. Et kyllä se niin kun, tavallaan oli just, että mä halusin nähdä, että jos on tämmöinen ohjelma, niin saako se mut pidemmälle kuin se, mitä mä yleensä itse teen ja koordinoin. Eli siinä on niin kuin ajatus. Mun mielestä on niin kuin tosi hyvä, että se, mistä olen niin kuin teidän firman pomoille kiitollinen, on se, että he ovat ymmärtäneet tämän niin kuin, että se, että työntekijä voi hyvin, ja sitten mun mielestä toi teidän niin kuin se, toi on ehkä tärkein se miksi, on se itsensä kehittäminen, ja se, että niin kuin oppii ymmärtää niitä omia heikkouksia, ja sitten, että joku auttaa siinä, että mulla on tämmöinen ongelma, miten mä ratkaisen, että sun ei tarvii koittaa keksiä sitä pyörää uudestaan, että mistä mä niin kuin lähden rakentamaan, vaan että siellä on joku sanoo, että hei, teet näitä ja näitä tuttuja, niin sitten se lähtee tästä liikkeelle. Ja sitten sieltä tulee koko ajan lisää niitä, ja sitten yhtäkkiä huomaa, että hei, tämä mun ongelma on ratkaistu, että mulla onkin enemmän aikaa, ja mulla on enemmän energiaa, ja mä nukun paremmin, ja sitten niin kuin se, siitä tulee sellainen positiivinen oravan pyörä, että niin kuin sitten kaikki alkaa menee paremmin, ja sitten työnantaja on niin kuin ymmärtänyt, että okei, että nyt kun ne alkaa kaikki menee pikkuhiljaa paremmin, niin niistä ei koko ajan tuottavampia tälle meidän firmalle, kun ne on niin kuin, ei ole saikkupoissaoloja tai no se on ehkä semmoinen helpoiten mitattava. Ja sitten se, että miten se työteho paranee, että saadaan enemmän aikaa lyhyemmässä ajassa, niin kuin just tuossa treenissä, ettei tarvitse olla 2,5 tuntia. Ja täytyy sanoa, että mun mielestä tämä on vaikuttanut tosi paljon myös fiilikseen. Että sanotaan, että meilläkin tuohon ryhmään on valikoitunut ihmisiä, kenen kanssa ei ole muuten ehkä jutellut niin paljon. Ja täytyy sanoa, että meillä jotenkin erityisesti tuntuu, että semmoinen ryhmähenki firmassa on hirveän hyvä. Ja tämä on ehkä vielä lisännyt myös sitä yhdessä tekemistä ja tavallaan sitä sellaista niin kuin toisten tukemista. Että se on ollut mun mielestä mahtavaa. Että se jotenkin ei tunnu siltä, että olisi hommattu meille pelkästään sen takia, että me oltaisiin tuottavampia. Vaan eikä, että me oltaisiin onnellisempia ja tavallaan niin kuin, se henki paranisi myöskin siinä. Musta tuntuu, että sillä on ollut aika hyvä vaikutus myös siihen, että kaiken kaikkiaan se semmoinen niin kuin, jotenkin fiilis on parempi. Me päästään takaisin tähän elämän tarkoitukseen. Se on olla onnellinen. Kyllä. Ja sitten niinku, se on ehkä se omakin, tai on se mun oma visio, se mikä ehkä se on mun oma visio on se, että koetaan muuttaa maailmaa niin, että se on vähän parempi paikka. Ja se, että jos jengi olisi onnellisia, niin se on siellä helvetisti parempi paikka. Ja sitten se niin kun, ymmärrys siitä, että ei se loppujen lopuksi niin kun, vaadi mitään semmoisia teräsmiestason niin kun, skillejä ja sitten sellaista niin kun, tosi kovaa itsekuria, vaan että jos siinä on joku auttamassa ympärillä, niin siitä tulee niin kun, tosi paljon helpompaa siitä. Siitä tekemisestä ja alkuun lähtemistä, se on ehkä se niin kuin vaikein.
tämä ei siis ollut mitenkään pakollinen kaikille, vaan kaikkihan sai niin kuin lähteä ihan vapaaehtoisesti mukaan kokeilemaan. Ja siis sano vielä se, että joku myy siis yritykselle Mm. tämän idean ja sitten sai vapaaehtoisesti. Kyllä. Joo, kyllä. Ja nyt toistat tämän lauseen, mikä me... Joo, eli me käytännössä niin kuin Focus Tigerin kanssa myytiin tämä ajatus johtoportaalle. Ja että tällaista voisi lähteä kokeilemaan. Mun mielestä mä sanoinkin johtoportaalle, että tämä firma on niin kuin, eikö teillä on niin kuin varattu työaikaa, että voitte opiskella? Joo, Paljon teillä on viikossa työaikaa siinä? 2 tuntia. 2 Joo. tuntia. Ja käytännössä voitte opiskella vaikka puuseppähommia. Niin, Että ei niin kuin välttämättä liity ollenkaan teidän työtehtäviin edes. joo, ei tarvi liittyä. Et siinä oli niinku pääkriteerinä, että se kiinnostaa itteensä, niin sitten tulee niinku vihreätä valoa. Tämä on, Itsensä kehittämistä. niin, no just Joo. valaamme tähän, eli itsensä kehittämistä. Tämä on mun mielestä, siis sanoin tästä, että mä en ole koskaan kuullut, että missään firmassa olisi tällaista. Ja sitten mä niin kuin nopeasti mietin, että jos tämmöinen tapa johtaa alaisia saataisiin jokaiseen organisaatioon, niin hitto, että jengi olisi niin kuin ihan eri lailla onnellisia. Että vaikka on niin kuin tuossa, mulla on yhden kaverilla on sen auton kyljessä, he tekee siis käsittääkseni kylmälaiteasennuksia. Siinä lukee jotenkin silleen, isolla lukee pakettiauton kyljessä, että paskoja hommia, mutta paskoja on tekistäkin. Loistavaa. Joo, mutta se, että se on niinku silleen huumorilla heitetty ja sit varmasti niinku lisää sitä, ettei ota itseänsä liian vakavasti, vaikka ehkä tehtäisiin vakavia juttuja. Mutta joo, mun mielestä toi on niinku tosi hyvin ymmärretty yrityksen johtoportaalle. Näin me saadaan tosi hyviä työntekijöitä. Täytyy sanoa, että meillä tehdään mun mielestä tosi paljon asioita, jotka oikeasti niin kuin tukee sitä hyvinvointia ja työkykyä paljon enemmän kuin mitä mä oon nähnyt missään muussa firmassa. Joo. Jonkun verran niitä on tässä ehtinyt kertyä tähän ikään mennessä, mutta täytyy sanoa, että täällä jotenkin se henki ja se välittäminen on tosi erilaista ja oikeasti niin kuin sitä tuetaan niillä päivittäisillä pienillä asioilla. Ja on myöskin se, että hyvin harvoin on semmoista oloa, että minkään asian kanssa olisi ihan yksin. Joo. Jos on, ja sen sitten täytyy ehkä katsoa peiliä ja kysyä, että onko niin kuin sanonut tämän ääneen, mutta niin kuin kaikessa tuetaan kyllä. Ja se on mun mielestä niin kuin harvinaista. No nyt mä en tiedä, onko tämä kysymys ehkä oikealle, niin kuin, että kun mä esitän tämän teille, mutta ehkä esittää tämä sinne johdolle, mutta miten olette kokenut niin kuin, nyt tässä vaikka tämän Focus Tigerin aikana tai niin kuin yleisesti muutenkin pidemmällä aikavälillä, että niin kuin, miten sillä firmalla on teidän mielestä mennyt, kun teillä panostetaan noin paljon siihen niin kuin teidän työntekijöiden hyvinvointiin ja itsensä kehittämiseen, että meneekö firmalla hyvin vai huonosti vai hyvin huonosti. Niin, ehkä niin kuin sanoisin, että hyvin, mutta sitten tietäen, että millainen markkinatilanne tällä hetkellä on, että on niin kuin yleinen taloussuhdanne on vähän epävarma, on keinoälyä, ihmiset ehkä sitten, tai niin kuin muut firmat, jotka ostaa tämmöisiä asiakkuudenhallinnan projekteja, niin ehkä vähän niin kuin jättää sitä, että ei viititä nyt aloittaa vielä, kun ei tiedä, mitä tapahtuu. Niin. Mutta niin kuin ylipäänsä markkinatilanteeseen nähden, niin kyllä niin kuin Keskivertoa paremmin. Keskivertoa paremmin, kyllä. Joo. Olisi itse asiassa mielenkiintoista nähdä, mitä se on vaikuttanut poissaoloihin. Sitä ei tullut nyt tarkistettua. Joo, meillä on vielä kesken. Siis nyt nyt olemme niin kuin elämme vappuaattoa ja tämä koko pilotti on vielä kesken, eli meillä on tulossa vielä niin kuin lopputestejä. Ja sitten Focus Tigerin puolelta te olette miettinyt siihen jotain tällaisia mitattavia ominaisuuksia, että sitten me saadaan sieltä myös ulos se data, että okei, miten tämä on niin kuin numeerisesti, että saadaan dataa, että miten se on vaikuttanut siihen niin kuin, no nyt vaikka sitten sen työtehoon ja yleensäkin ihmisten jaksamiseen, sairaspoissaoloihin ynnä muuhun, mitä siellä sitten on niin kuin valikoitunut niihin mitattaviin määreisiin. Joo, eli tämä koko projektin aikajana on, no nyt se on vähän venynyt, mutta alkuperäinen suunnitelma on, että se on 8 viikkoa, mutta
nyt tästä taitaa tulla 12 viikkoa. Ja se on ehkä positiivinen juttu, eli selkeästi tämä homma saa niinku tuulta purjeisiin. Että sitten haluttiin niinku lisää, mutta ideahan nyt on se, että tähän jatkuu niinku ikuisesti, että teille on annettu nyt työkalut toteuttaa sitä, niin kuin sitten kun tulee vaikka uusia työntekijöitä, että hei, tuossa on toi Focus Tigerin softa, että vedä tämän läpi ja sitten toki niin kuin, no tää on vielä mietinnässä, että miten me jatketaan sitten sitä fysiikkapuolta, mutta se, että siihenkin saadaan sitten se selkeä työkalu. Että no mekin ollaan vasta niin alussa, kun tämä on pilotti, että sitten tässä olisi niin kuin suunnitelmissa jossain vaiheessa tähän pitäisi saada vähän lisää coacheja, koska ei joka paikka ei itse kerkee. Ja sitten nyt kun tässä ollaan toki vielä niin kuin pääkaupunkiseudulla, että sitten jos joku haluaa jostain Ivalosta ostaa tämän, niin Villet ei aja sinne ehkä niin kuin silleen 2 kertaa viikossa edestakas täältä niin kuin pääkaupunkiseudulta, mutta et niin kuin ajatus se, että myös sitten kaikille niille uusille työntekijöille ne saadaan tähän niin kuin, että siitä tulee semmoinen niin kuin hyvä tapa toimia ja tehdä. Että se ei niin periaatteessa lopu ikinä. Kyllä. Ja tässä ajassa tavallaan huomaa jo itsekin, että on omaksunut paljon niitä uusia tapoja tehdä. Että niitä rutiineja on jo syntynyt. Ja myös tavallaan sitä itsekuria on tullut lisää. Että jos et sä mene sinne salille ja meet sinne treeneihin, no vitsi, mä oon vetänyt 2 tällä viikolla, niin on oikeasti vähän sellainen olo, että mä oon feilannut. Niin. Joo, tää on niin kuin näyttää tosiaan, että no mä tiedän, että tämä tulee menee niin kuin tosi hyvin maaliin. Ja sitten tuosta tavoista vielä, että se alkuperäinen 8 viikon suunnitelma oli aika sellainen minimi siihen, että me saadaan teille ne niin kuin tavata ettuu sisään. Ja toi 12 viikkoa on niin kuin vielä parempi. Toki teillä on nyt, niin kuin, teitä on auttamassa se, että kun te pääsette tekemään niin kuin porukassa. Että sitten ne, joita tänään ei huvita, niin sitten muut tulee potkin perseelle, että hei, lähdetäänkö nyt, että tänään olisi kello 15 treeni, sitten se on sitä mukaan, tai senkin takia niin kuin helpompi tavallaan se aloittaminen ja tekeminen ja jatkaminen. Yksi sellainen iso vielä nyt liittyen tuohon liikuntapuoleen, niin miten te olette kokenut sen, ehkä varsinkin niiden, jotka teille on liikkunut siellä aikaisemmin tai ei ole tehnyt tällaista suunnitelmaista voimaharjoittelua, että onko se vaikuttanut jotenkin sellaisten niin kuin ajatusmallien muuttumiseen, että vaikka joku sellainen myytti, että kaikki salilla käyvät on semmoisia liharekkoja ja vielä ihan tyhmiäkin, kun ne vaan nostelee niin kuin painoja. Tyyliin niin kuin tällaisia, että on näitä tällaisia myyttejä, että okei, kun menen salille, niin että sitten varsinkin naisen, että jos mä nostan isoja painoja, niin nyt musta mä alan näyttää mieheltä niin kuin heti huomenna. Niin ootteko te nähnyt tällaista, että se on jotenkin vaikuttanut siellä työympäristössä, että hetkinen, että eihän tämä olekaan sellaista? Mä en oikein tiedä, en ole ehkä niin paljon törmännyt niin kuin tavallaan siihen. Muistan kyllä itse ajatelleni nuorempana niin, että pitää treenata niin, ettei ala näyttää siltä, mutta se huomasi aika nopeasti, että joo, ei se tule ihan itsestä. Mutta sanotaan, että ehkä se, mitä on itse kuullut, on ollut just tavallaan sitä positiivista siitä, että miten näkee sitä omaa kehitystä. Ja tavallaan se, että kun sit kesti käy siellä ja haastaa itsensä, niin tosiaan tuloksia tulee. Ja se, että kun ohjelma tulee, niin katsoo, että eihän tällaisiin painoihin pysty. Ja sitten niitä vähän niin kuin nostaa, että tekee vähän kevyemmällä ja loppujen lopuksi huomaa, että mä pystyn tekemään niitä. Kyllä. Ja se on ehkä se semmoinen. Ja niin, että vähän saatu niin lasikattoista ainakin todettua siitä, että hei, että mä pystynkin paljon enempää kuin mitä mä luulin, että mä pystyn tekemään. Joo, se on kyllä näkynyt. Ei, onko Eemeli niin kuin samanlainen ajatus siitä, että kun sä oot kuitenkin tehnyt tavallaan enemmän ja säännöllisemmin? No ehkä niin kuin, siihen alkuperäiseen, niin semmoiseen en ole niin kuin, jotenkin, että ei siinä alussakaan niin kuin oikein semmoista, tai niin kuin en usko, että kellään semmoista niin kuin mielipidettä oli, mutta ehkä se mitä sitten, mitä löydöksiä on niin kuin kuullut tuosta noin, niin se, että ehkä niin kuin oppinut tunnistamaan, että eihän tuo niin kuin kuntosalitreenaus, eihän se kaikkien juttu ole. Se on se selvä homma. Joo. Niin ehkä niin kuin osalle tullut sitä vahvennusta siitä, että vaikka sulle tarjotaan tämmöinen niin kuin ohjelma, mitä suoritat, niin ei se, niin kuin, että sä oot niin kuin 4 seinän sisässä kuntosalilla ole se oma homma, vaan se, että sä menet vaikka niin kuin pyöräilemään tai jotain. Niin ehkä niin kuin se on ollut sitten semmoinen. Että se ei ole vaan niin kuin
niin kuin siis pitää nyt sanoa, että se meidän harjoitusohjelmointi ei ole siis pelkästään sitä punttien nostelua, vaan että siinä on muutakin. Että se ei ole niin kuin, ajatus ei ollut, että kaikista on voimannostajia, vaan se, että siellä niin kuin yleisesti parannetaan myös niin kuin, että jaksaa juosta, jaksaa soutaa, jaksaa pyöräillä, jaksaa yleisestikin olla ja sitten toki se, että jaksaa tehdä kehon painolla, on vähän notkeampi. Ja sitten se erityisesti, että ei ole niitä, että kun ollaan istumatyöläisiä, että joka päivä on se, että kun niskahartia se on ihan juntturassa ja selkäkin on kipeä, kun istun perseellä niin 8 tuntia tai pahimmillaan. Muistaakseni joku siinä sanoikin siinä, kun me tehtiin niitä alkuhaastatteluja, että niitä askelia tulee 2000 ja sitten istun perseen 14 tuntia, että vähän nyt ahistaa. Mutta toi on ehkä just se, että me istutaan niin paljon niin kuin työn puitteissa. Et Focus Tigerhan on haastanut nimenomaan nousemaan siitä tuolista ja tekemään jotain niin välillä aina, mikä on ollut hirveän hyvä jo. Mutta tavallaan ylipäätään niin kuin se, että tulee niin kuin liikuttua, niin on hyvä. Ja tavallaan se, että mitä itse huomaa, että lihaksia ei ole hirveästi tälle istumatyöläisellä esimerkiksi. Että kun lähdettiin katsoa sitä, että saako vedettyä leuan, niin ei saanut. Ja tavallaan se, että nyt oikeasti pystyy niin kuin tekemään siihen liittyen jo paljon. Ehkä se tulee se leuka sieltä vielä jossain kohtaa. Että se on ollut tavallaan se, että nimenomaan se, että tulee myös lihaksia ja sä niin kuin tavallaan tunnistat sen ja se tuo sitä niin kuin jaksamista ja niin kuin muutenkin hyvinvointia lisää, niin se on ollut niin kuin kyllä mielekästä. Ja siitä on paljon puhuttukin, että jotenkin ei, vaikka meistä ei tule sellaisia niin kuin lihasmonstereita, mutta se, että alkaa huomaamaan, että ne löytyy ne lihakset, että hyvän treenin jälkeen ne tuntuu kyllä. Ja niin, että siis se onkin just tämä on hyvä pointti, että pitää erottaa se, että se voimaharjoittelu ei tarkoita sitä, että sun lihakset kasvaa välttämättä hirveästi kokoa, vaan se on enemmänkin se, että se lihas toimii paremmin ja siitä olemassa olevasta lihasmassasta saadaan ulos enemmän tehoa. Niin kuin sama kuin tuossa vaikka työssä, että okei, että mun työpäivä on 8 tuntia, niin ei se niin kuin tämä perushallituksen ja että lisätään puoli tuntia työaikaa, että se varmaan parantaa tuottavuutta, niin eihän se niin mene, vaan että sehän on parantanut tuottavuus, että sitten jos mulla on, että mä 8 tuntia normaalisti menee tämän jonkun työtehtävän suorittamiseen, että mä oon tämän 5 tunnissa jo tehnyt tämän työsuoritteen, että nyt mulla on tässä 3 tuntia, että nyt mä voin lähteä vaikka sinne salille. Tai sitten mä voin aloittaa ehkä uutta projektia, että sitten mä oon niin kuin tavallaan niin, että mä oon oikeasti tehokkaampi, eikä vaan se, että mä oon pidemmän ajan töissä. Niin, kyllä. Ja tavallaan just toi, mitä sanoit, että sä voit saada nopeammin sen päivän taskin tehtyä ja sulla jää esimerkiksi aikaa, että hei, mä voin tänään käyttää sen 2 tuntia siihen omaan kehittymiseen. Niin se on mielekästä tavallaan. Ja totta kai jo se, että on mielekäs työ ylipäätään, silloin niin kun, sillä on merkitystä. Mutta just se, että kyllä se, että jos sä varaat 2 tuntia jonkun taskin tekemiseen ja sä saat sen jo runsaassa tunnissa valmiiksi, kyllä se on oikeasti loistavaa. Se tuo niinku sitä helpotusta siihen stressiin, mitä kuitenkin kertyy töissä aika paljon tänä päivänä. Joo, no niin, me ollaan nyt niinku ytimessä siinä, että mitä me ollaan haettu. Eli selkeästi tämä on niin kuin vaikuttanut just niin kuin me haluttiin, että se vaikuttaa. Että se on niin kuin, elämästä tulee mielekkäämpää, ei niin paljon stressaa ja sitten niin kuin yleisestikin, että se oma onnellisuus paranee siinä, kun tehdään tällaisia juttuja. Sitten tämähän ei ole niin kuin, että olette sitten kokenut itse sen nyt, kun me ollaan tehty teidän kanssa, että se olisi jotenkin ottanut teet jotain pois, mikä on teille tärkeää. Että teillä olisi niin kuin vähemmän aikaa vaikka olla perheen kanssa tai tehdä jotain niin kuin vapaa-ajaisia juttuja, mitä te haluatte tehdä. Että onko se tuonut lisää sitä aikaa vai onko se tuntunut, että nyt mä joudun uhraamaan niistä muista tärkeistä asioista, että mä voin tehdä tätä niin kuin Focus Tiger ja fysiikkavalmennushomma. Niin kyllä se varmaan niin kuin päinvastoin. Et kun treeneihin menee vähemmän aikaa, niin sitä aikaa on enemmän. Ja itse asiassa sitten on tullut niin kuin sen ohjelman ulkopuolella käytyä niin kuin pelaamassa sulista ja tämmöistä niin kuin muuta, mihin ehkä silloin ei olisi niin kuin ollut jaksamista, koska sitten kun sä runttaat tuolla salilla pari tuntia, niin et sä niin kuin, tiedätkö, sen jälkeen jaksa mitään sulkapalloa pelailla. Niin nyt on niin kuin, että se treenikään ei niin kuin vie sua loppuun. Joo. Niin sitten sulla on jaksamista myös muuhun. Joo. Pitää paikkaansa myös mulla ehdottomasti, mutta täytyy sanoa, että kyllä lapset on välillä kommentoinut sitä, kun
päivät on aika täynnä. En ole aamuihminen, että menisin aamulla salille, sitten mä oon iltatreenaaja. Niin sitten se on aina se illalla kysymys, mietit sä taas sinne salille? Ja ehkä se paras on se, että kun ei on niitä päiviä, kun ei yhtään jaksas eikä huvittaisi. Ja kun sä oot just sanonut lapselle 2 tuntia aikaisemmin, että sun pitää mennä treeneihin. Niin. Ja selittänyt sitä itsekuria. Niin sitten se on pidettävä se lupaus myös itse. On mentävä sinne. Mutta myöskin se, että he aina kommentoivat, että ai tulit sä jo takaisin. Niin. Se on kuitenkin yleensä pidempi prosessi. Ja nyt mä saatan niinku tunnissa oikeasti selvitä kotiin sieltä takaisin. Meilläkin on sali siinä aika lähellä. Niin täytyy sanoa, että se on oikeasti ollut sellainen positiivinen juttu. Mutta meillä on nyt sitten kotona 2 siellä, jotka haluaa myös salille. Mutta he on alle 15-vuotiaita vielä, niin eivät voi vielä käydä. Mutta se on kiva nähdä myös, miten tämä niinku vaikuttaa ympäristöön. Että se tavallaan se kärpänen puree myös tuolla kotona nyt selkeästi. Niin, eli toi, mitä Pia äsken sanoi tuosta, että ne lapset alkaa ottaa esimerkkiä. Ja tämä on yksi semmoinen tosi iso juttu, mitä mä oon koittanut tuoda esille ihmisille, jotka on huomannut, että ei mulla alkaa olla huono terveys ja mä en jaksa niin kuin tehdä niiden lasten kanssa juttu, kun mä oon niin huonossa kunnossa. Että pitäisikin ajatella monesti sitä silleen, että tämä ei ole niin kuin itsekäs teko, että mä nyt alan niin kuntoilemaan, vaan huomioida se, että kuinka paljon se vaikuttaa niihin sulle rakkaisiin ihmisiin, jotka on siinä sun lähellä. Että jos me ajatellaan, että haluatko olla sen lapsessa esimerkki, että mä makaan sohvalla katsomassa Netflixiä ja syö irtokarkkeja, että onko se juttu. Että haluatko kasvattaa sen lapsen silleen. Ja haluatko se silleen, että kun sit sun lapsi pyytää, että mennäänkö pappa potkii palloa tonne, ja sä et en mä jaksa. Että mä nyt makaan tässä. Niin mitä se tekee sen lapselle? Just tämä, kyllä. Tai sitten se, että isi kuoli 4-5 slaagiin, kun se on niin kuin kuorruttanut rasvalla kaikki sen verisuonet, niin oliko se nyt sitten niin kuin se, mitä sä halusit? Että miten se vaikuttaa niin sul ympärillä oleviin ihmisiin. Niin kuin te sanoitte, että sitten siellä työyhteisössä, niin että sitten kaikki on tosi niin kuin mukana siinä, että se niin kuin ruokkii sitä liekkiä, että nyt tehdään näitä juttuja ja kaikki huomaa, että hitto, tämä on hyvä juttu. Ja sitten se työyhteisö on niin kuin parempi ja motivoituneempi ja siellä on niin kuin parempi meininki ja sitten toisaalta sitten just tämä, että sitten kun on sitä perhettä kotona, niin me jaksan niitten kanssa olla enemmän aikaa siihen ja me pystytään tekemään niin kuin mielekkäämpiä juttuja ja että ne lapset oppii sillä aina sillä vanhempien esimerkillä, Kyllä. Että kun vanhemmat liikkuu, niin sitten lapsetkin liikkuu. Ja tuossa on ehkä vielä sekin, että mitä itse on paljon miettinyt tuossa aamulla Eemilin kanssa juteltiin autossakin, että nimenomaan, että tämä on opettanut ehkä sitä sietämistä, resilienssiä niin kuin kasvattanut tosi paljon. Että tavallaan tehdään ehkä sellaista treeniä, mitä mä en valitsisi itse, jos mä valitsisin liikkeitä. Ja tavallaan se, että se välillä tuntuu tosi raskaalta ja inhottavalta niin kuin suorittaa se loppu. Mutta sitten tavallaan niin kuin huomaa, että kun kestää niitä tilanteita, niin se tavallaan tuo sellaista resilienssiä, mikä näkyy töissä, mikä näkyy kotona lasten kanssa, ylipäätään jaksamisessa. Että se on ollut todella hyvä. Ja toi just, kyllä se motivoi, mitä sanoit tuosta lasten kanssa olemisesta, että sä oikeasti jaksat juosta niiden lasten kanssa. Kyllä se välillä ahistaa, kun tuossa ne vetää pyörällä täysillä ja itse puuskuttaa perässä. Että tavallaan kyllä se niin kuin elämänlaadun parantaminen niin on tosi tärkeää. Joo, ihan niin kuin tämä on just se, mitä me ollaan haettu. Tosi hyvä kuulla, että se on näin. Ja joo, meidän pitää varmaan lopettaa. Otetaan yleisökysymyksiä vielä, että tämä onkin hyvä. Millä taidoilla koulutuksella pääsee konsultiksi? Jaa, se onkin hyvä kysymys. Niin. En tiedä, onko tuohon niinku yhtä ainoata vastausta. Mä voin kertoa, mikä... No henkilökohtainen esimerkki. Miten sä päädyit tähän? Niin? Henkilökohtainen esimerkki, niin olin aiemmin tämmöisessä vähän isommassa firmassa töissä ja ehkä se niinku siellä tietyllä tavalla asiat toistaa, niinku on kvartaaliraportointia, on tietty toimiala ja tietyt asiat tehdään niinku vähän sellainen systemaattisesti. Niin haki sitä, että olisi kiva nähdä niinku kaiken näköistä. Ei ehkä niinku selkeää, että niinku teet vaan tätä niinku pistemäistä asiaa. Niin se niinku pisti sit miettimään, että hakisi konsultiksi ja sitten aiempi työkaveri oli sitten Poforilla. Niin hän suositteli. Mikä on sun niin kuin koulutustausta? Koulutustausta, niin valmistuin
puoli vuotta sitten diplomi-insinööriksi tuolta Lappeenrannasta, että ihan niin kuin tekninen tausta. Joo. Ja sitten Pialla on. No mun tausta on taas hyvin erilainen. Mä oon opiskellut sosionomiksi aikoinaan. Joo. HMK ja tosiaan sieltä päädyin sitten ihan eri uralle. Musta piti tulla terapeutti aikoinaan, Joo. mutta päädyinkin pankkiin töihin tai oikeastaan vakuutuspuolelle ja sieltä pankkiin ja se siellä vielä markkinointiviestintään. Eli sanotaan, että ehkä itsellä on tosi paljon sellaista kokemusta näistä töistä, mutta tavallaan se on ollut niin kuin siellä pöydän toisella puolella. Joo. Ja sitten tosiaan ystäväni on ollut täällä töissä mua pidempään ja olin vetämässä markkinointia ja viestintää toisessa firmassa ja niin kuin henkilöstöpuolta. Ja aina kun juteltiin, niin mä oon ajatellut tällaista ja mun ystävä sanoi, että joo, me tehdään jo noin. Niin. Mä sanoin, ei vitsi, että mä haluan teille töihin. Että Eli käytännössä sinne voi, että konsultiksi pääsee melkein millä vaan niin kuin opiskelutaustalla. Niin. Että enemmän se olisi kiinni siitä, mikä itseä kiinnostaa, että mitä haluaa tehdä. Niin, ja mitä osaamista on Niin. tavallaan sitten just sitä, mitä konsultoidaan sitä Niin. ajatellen. Mutta täytyy sanoa, että myöskin tämä opettaa tosi paljon tässä niin kuin matkan varrella. Joo. Et se on ollut myös hyvä. Oli joku yksi yleisökysymys. Joo, toi ehkä olemme, että mistä, ketkä ja milloin voi ostaa Focus Tigerin. Focus Tigeri voi ostaa ihan milloin vaan. Itse asiassa googlaava Focus Tiger, niin sitten pääsee siihen. Ja sen voi ostaa yksityishenkilöt. Älkää kysy hintojen, en muista yhtään, mitä ne kustantaa. Ja sitten jos haluaa firmalle sen, niin sitten sieltä vaan yhteyttä. Toki minunkin saa yhteyttä, löytyy Coach Aallon YouTubesta, niin voidaan jeesaa siinä. Ja keskusteluja on käyty. Focus Tiger nyt on käyttänyt niin kuin verottajasta lähtien tosi moni iso yritys, mutta tätä fyysistä puolta niin ei ole vielä teidän lisäksi ollut kellään. Ja tämä on ollut nyt se meidän niin kuin semmoinen kantava ajatus, että me saataisiin tämä yhdistelmä toimimaan niin kuin paikassa kuin paikassa. Et toki teillä oli se hyvä, että teillä olisi niin kuin toimistolla on kuntosali. Hyvin pieni kuntosali tosin, mutta ei haitannut mitään. Et periaatteessa, jos on vaan niin kuin tila, missä pystyy tekemään kehonpainolla juttuja, niin sekin riittää jo niin kuin tosi pitkälle. Et ei rajoitu siihen, että pitäisi olla niin kuin 200 hengen kuntosali siinä naapurissa, vaan että se pystytään sitten jakaa. Et Focus Tigeri on tehty niin kuin satojen ihmisten organisaatioille ja sitten ihan yksityishenkilöille. Tämä vastaan yleisökysymykseen. Joo, miten Focus Tiger eroaa muista palveluista, niin no nyt rehellisesti täytyy sanoa, että mä en tiedä oikeastaan yhtään toista tuollaista kyseistä palvelun tarjoajaa. Et vähän tossa niinku, joka ehkä meidän kanssa tekee vähän samaa juttua, mitä me tehdään, niin on ollut tuo Hintsa Performance. En halua koskaan niin kuin dissata ketään. Niin kuin niissä, että Hintsalla on oma tapansa tehdä asioita. En tunne siis firmaa, niin en voi niin kuin antaa minkäänlaista sellaista valistunutta arvausta, että mitä he tekee, mutta me tehdään niin kuin saman tyylistä. Ja ehkä toi, mikä nyt tuossa on ollut palaute, mitä mä oon saanut näistä meidän hommista on just se, mitä teillekin tuli, että kaikki on oikeasti saanut siitä niin kuin ison avun siihen oman elämänlaadun parantamiseen. Et me ei tehdä sitä silleen, että mä ottaisin tähän jonkun olympiavoittajan kertomaan, että miten pitää harjoitella, vaan me lähdetään ehkä enemmän sieltä sellaiselta tasolta, että se asiakas on 45-vuotias ruuhkavuosia elävä perheenäiti tai isä, niin miten sen pitäisi tai kannattaisi harjoitella, ei edes miten pitäisi, vaan miten kannattaisi. Ja se, että saadaan siellä niin kuin tehokkuusajattelua, kun tässä noudatetaan, että saadaan siitä mahdollisimman pienillä resursseilla mahdollisimman hyviä tuloksia. Eikä niin, että nyt jumalauta 5 kertaa viikossa salille, niin kyllä sitten tulee tulosta. No tulee ehkä silleenkin, mutta sitten jos mä laitan sen 4-5 vähän ylipainoisen selkäkipuisen kotiäidin 5 kertaa viikossa pomppimaan salille, niin voi olla, että ei me saada ihan sellaisia tuloksia, mitä me haluttiin. Kyllä. Haluttiin. Ja täytyy sanoa, että ehkä tässä on ollut just se, että kun huomaa itsekin, että kun
on aikaisemmin treenannut, nyt ei ole hetkeen treenannut ja sitten niin kuin palaa tähän, että helposti tulee vammoja ja muita. Et sitten kun tässä on niin kuin coachi mukana, jolta voi niin kuin kysyä, että no mitäs nyt tehdään tai näin, niin tavallaan se on mielekästä, mutta myös se, että tuntuu, että ylipäätään elämässä varmaan tullaan kohtapuoliin siihen, että tämä on enemmän tällaista niin kuin vammojen välttelyä kuin se, että tosiaan yrittäisi tulla hirveäksi lihaskimpuksi, mutta tavallaan se, että on semmoinen kunto itsellä, että niin kuin pystyy tekemään asioita ja tietää myös, miten niitä kannattaa tehdä, niin se on, Just näin. se on loistavaa tässä. Kyllä. Tota me tehdään. Että miten tehdään, niin, tai miten pystytään terveen. No okei, joilla voi olla sitten se, että mä haluan vaikka 10 leukaa, niin ei se ole mikään ongelma, mutta se, että se tehdään järkevästi, että kuka vaan voi saada sen, mutta sitten siinä on se järkevä progressio, että en revi itselleni heti jotain niin kuin tenniskyynärpäät molempiin käsiin ja sitten ihmettelen, kun ei maitotölkitkään nouse enää jääkaapista. Niin ei ollut ehkä hirveän hyvä tapa tehdä sitä sitten. Niin se, että siinä on se järkiajatus ja sitten tietää, mitä tehdään. Ja sitten jos tulee jotain takapakkia, niin sitten meillä on dataa silleen, että no hei, mikä meni vikaan. Kyllä. Ja voidaan lähteä sitä kautta korjaamaan sitten. Tehdään tälle wrap it up, eli tässä oli nyt Vastakarva-podcastin 3. jakson tämä setti. Kiitos Emilille ja Pialle, että olitte täällä. Saatiin loistavasti Kiitos. taas tällaista niin kuin, miten me nyt sanotaan, asiakkaiden tällaisia niin kuin mielipiteitä meidän toiminnasta. Ja minä kiitän, jos tämmöinen aihesisältö kiinnostaa, niin laittakaa kanava tilaukseen ja lupaus on ollut, että tiistaisin ja perjantaisin tulee aina jonkinnäköistä kontenttia ulos ja jatkamme tästä. Joo, podcasti kerran kuussa. Nyt täytyy heittää tähän, tästä oli jo aikaisemmin video, mutta palaamme ehkä taas tonne vähän enemmän kamppailuskeneen seuraavassa jaksossa, mutta katsotaan, mitä tästä syntyy. Coach Aalto kiittää ja kuittaa.